Olen Markku Kilpeläinen, tekniikan toimialan toimialajohtaja. Pyrimme osaltamme vaikuttamaan siihen, että kiinteistöjen lämpötilat olisivat oikeita ja kesäksi valmistelemme kiinteistö aina niin, ettei turhaa energiankulutusta tulisi. Lisäksi meillä on investointiohjelmassa aurinkopaneelien rakentamista tulevaisuudessa ja tietysti panostamme automaatioon ja energiaa säästäviin muihin toimenpiteisiin. Huolehdin edelleen siitä, että kun lähden työhuoneestani vähän pidemmäksi aikaa, niin sammutan varmasti valot ja tietokoneeni ja yritän sitten patistaa myös työkavereitani samoihin asioihin. ICT-yksikön päällikkö Heikki Haaparannan.